Arvoisa puhemies! Komissio antoi esityksensä Pariisin terrori-iskun jälkitunnelmissa syksyllä 2015. Komissio perusteli esitystään yleisellä järjestyksellä ja viittasi tuoreisiin terrori-iskuihin. Terrori-iskuissa on kuitenkin käytetty EU-alueelle salakuljetettuja laittomia aseita, joihin lainsäädäntö ei vaikuta. Niin se, että me lähdemme laillisia aseita kiristämään, niin ainakaan niihin terrori-iskuihin, mitä nyt EU:ssa on tapahtunut, niin sillä ei ole suoranaista vaikutusta. Että jos me oikeasti haluamme vaikuttaa laittomiin aseisiin, niin se tarkoittaa rajakontrollia. Jostain syystä EU on allerginen rajakontrollille, kun halutaan pitää yllä sellaista illuusiota avoimesta yhteiskunnasta, mutta yhteiskunta voi olla silloin avoin, kun valtion rajat ovat hyvin valvottu. Sen jälkeen siellä sisällä on turvallista ja avoimuus toimii. Myös haluan kiittää europarlamentaarikkoa Jussi Halla-ahoa, joka teki kovasti töitä tämän asedirektiivin kanssa. Hallituksen esitys on sitä kautta myös vähän parempi kuin se olisi alun perin ollut. Vieläkään se ei ole riittävä, ja siksi kannatan hallintovaliokunnan puheenjohtaja Eerolan esitystä. Ja haluan tässä lopussa vielä kiittää edustaja Hongistoa. Aivan oikealla jäljillä. Se, mihin me tarvitsemme rajakontrollin lisäksi panostuksia, on mielenterveys, mielenterveyden apuun. Että ihminen saa apua silloin, kun hän sitä tarvitsee. Näin se hyvinvointi lisääntyy ja turvallisuus lisääntyy. Ja nyt sitten toivottavasti hyvin moni asettuu tämän perussuomalaisen esityksen taakse, koska se on paras Suomelle. Edustaja Semi.